Huomenta kaikki. Huomenta, täällä ollaan vielä. Pötkätellään täällä. Jaksaisiko sitä nousta ylös tänään ollenkaan? Mitäs meinaatte? Kello on jo kohta taas 9:30 aamulla. Aamupäivällä. Jaksaisiko tässä nousta ylös? Nyt jääty. Joo. Tuli ja tossa taas valvottua. Normaali puoleen yöhö. Kateltua telkkaria. Telkkaa. Joo. Pitäisikö sitten nousta ylös? Mitä sä ootte mieltä? Eihän tässä nyt koko päivää nukuta. Näin. Joo. On se nyt noustava jo ylös taas. Onko täällä pöllyä? Pöllyä on. Ai ai, kuvausvalo kisyttyy näköjään automaattisesti, kun on niin hämärää. Joo, hyvää pikkulauantaita vaan kaikille. Ja arvatkaas, mitä nyt Laslo saakin vielä tänään keitettyä, vaikka aamupäiväkahvit ja iltateet, kun tällaista tippuelen postiluukusta. Kiitos paljon lahjoituksesta. Joku tiputti tällaisen, oli ilmestynyt tonne lattialle. Kiitos lahjoituksesta kovasti. Nyt saa Laslo keitettyäkin tässä aamukahvit hienosti. Aamukahvit saa taas keitettyä, vaikka on sitä makeutusainetta, niin maistuu se kahvi hyvälle. Saa tos vaan häneltä suoratin pussiakin on täällä vielä. Vaikka kuinka. Noin. Tää on vettä. Vettä tänne. On se kiva, kun on tommosia mukavia katselijoita siellä ruudun takana. Tulee tommosia kivoja apulahjoituksia. Joo, eilen loppu viimeiset hermesetakset siinä iltapäivällä, kun illalla, kun keitin teetä ja näin, nyt sitä taas on. Nyt sitä taas on. Tässä tosta vähän kahvia. Kahvi tullut eilen juotuukaan, muistaakseen. Siitä vähän kahvia. Olisiko siinä sopivasti? Eiköhän siinä ole. Sovitaan, että siinä on. Joo, vielä on paketti. Paketti siinä. Olkoon vielä noin. Ei vielä täytetä. Joo! Ilma on taas tommonen, eilen tullut luntakin näköjään. Luntakin tullu. Saataisko me tämä auki tästä? Noin. Mini Sweeteners. Mitä siinä lukee? Nyt on taas myrkkyä. Tämähän on periaatteessa myrkky, onko tämä nyt aspartaamisakariini, mitä tää on. Mutta pienempi paha se on Laslulle, kun että vetäisi kilotolkun sokeria. On sokeritauti tai hunajaa. No hunaja olisi ehkä hyvä vaihtoehto. Laslo on näitä vetänyt jo varmaan 20 vuotta. Ei tässä nyt ole mitään syöpää vielä näistä tullut, että tulee, jos on tullakseen. Mynttoniikin menee kilokaupalla ja
Näin. Lussan puolella vissiin mennään. Otetaan toikin tonne. Tämäkin tänne. Joo, ei tarvi ulos lähteä vielä tänään. Kattokaa, siinä on taas ton verran pölyä. Pölyä. Katsotaan sokerit. Normaali taamu toimet tässä menossa taas. Lääkkeet tuli otettu aikaisemmin tossa 7 aikaa. Sitten yleensä jatketaan vielä sitä torkkumista, eli unta, kaalia lisää, jos nukuttaa. Kun saatais vielä täältä tulemaan tätä verta täältä sormesta. No niin, nyt sieltä tulee jotain. Paljonko näyttää? Ihan jees, tässähän voi periaatteessa tehdä aamuleivän. Se on, sokerit on normaalit arvot. Tänään onkin ihan leipälinja. Ei syödä tänään kuin salaattia korkeintaan. Pistetään toikin päälle. Salaattia korkeintaan vedetään ja tällaista. On tuolla jauhelihaa, mutta sitä nyt ei sulatella. Huomenna lähdetään liikekannalle. Lähdetään liikekannalle huomenna. Vieläkään tuolta Netflixistä löytyisi jotain elokuvia, kun on ilmaisviikko vielä menossa. Jos kattelis sieltä jotain. Kattelis jotain, sanoo. Täytyy täyttää päiväraha. Anomus viimeisen kerran. Sitten siirrytään ihmiset Kelan peruspäivärahalle. Sitten jo hätäpäivää. Sitten on Laslo rikas. Ai, mihinkähän tässä joutuu ensi vuonna vielä, kun Kelan päivärahoille, ihan peruspäivärahalle päästään nyt tässä ekan kerran pitkästä aikaa. Näin. Asumistukeana jo vähän nostikin joo, kun loppuu noi liiton taskurahat. Ei siitä sen enempää. Täytyy tässä yrittää vaan elää säästeliästi. Paljonkohan tässä peitolki on pöllyä, ei oo tullut imuroitua tätä. Ja jotain hönää löytyy. On tavarata, siinä on työhakemuksia. Ei ole kuulunut mitään niistäkään. Niistäkään sano. Mitä tossa on? Tossa jotain röhnäähän tossa on. Onko pöllyä vai mitä liä on? No, olkoon siinä. Tossakin on. On täällä jotain, tuuli kuljettaa, niin kuin näette ihmiset. Nöyhtää. Tulihan tässä mieleen, mä näytän teille. Mitä tää tot vitun officee tyrkyttää koko ajan? Mä vittu sellasin mitään tee. Tietetään sitä, että noi varsi-imurit. Tullaan varsi-imuri kiinnostas. Mutta ei välttämättä Dysoni, se on niin helvetin kallis, varsinkin toi halvinkin malli. Mutta sitten täällä oli Possi, kattelin sitä, mikä on kehuttu kuulema, se Boss Atlet imuri, varsi imuri. Ei sit nyt täältä löydy mu. Sitten kattelin täältä, nyt taas löytäs. Missä se oli? Ei ristaari. Toi on kuulemma ihan paska, toi ristaari. Missäs täällä oli? Toi One Concept. Tollanen. Akulla vaan.
se maksaa, oliko 120 vai 30, oliko 125 euroa. Katsotaas täältä. Joo, Electronic Star myy tota. Se oli se akkumalli, oli 120. Tää on niinku vähän Dysonin tapainen. Toi vois olla ihan kätevä imuri. Pitäisköhän Laslo joululahjaksi ostaa tollanen. Sijoittaa viimeiset killingit. Kaljaraat. Joo. Tommonen. On se vähän halvempi kuin se Dysonin vastaava. Olis se paljon näppärempi tässä huiskutella kaikki näitä. Vittu, kun toi suihkukonekin on vähän mikä on. Vituttaa välillä tuolla. Imuroida. Siellä taas ajatellaan, että älä hölmöile siellä, mutta mitäs väliä tässä hölmöilemisessä. Mut joo, tollasta olen ajatellut, en tiedä, viittisikö tollasen joskus ostaa. Joskus sitten, jos tässä rikastuu. Mutta joo, nyt sitä kahvia ihmiset. Kahvia. Saataskohan me täältä kahvia? Pitäisikö tehdä yks leivän pala samalla? Leivän pala, ettei ne sokerit laske. Ei kun nythän mä tiedän, ollaan taas päivä munkilla. Nämähän on syötävä pois ihmiset, nämä munkkipossot. Tämähän on sellainen terveen ja ravitseva aamupala. Sokeritautisen. Nämähän nostaa hienosti sokerit taas tasapainoon. Ja ai, kun on sellainen oikein sokerillinen herkku. Paskaa suoraan sanoen. Mut joo. Asuhan vetää aamupalaksi tommosen. Varmaan nostaa 15 sokerit toi jälkeen. Nyt ei tarvi syödä muuta. Köyhänä syötävä vähän mitä on ja jos nyt vetäis kahvin kanssa tommosen aamupullan. Joo, lopetellaan tää höpöttämiin taas tähän, että Laslu saa noin vietyä. Vaatii kaksi kättä, ettei tarvi kävellä moneen kertaan tätä väliin. Iltapäivällä taas jos yrittäis vaikka pyöräillä, jaloissa tuntuu. Eilen tuli vedettyä vähän reilummin taas. Ja maanantainakin aika hyvin. Joo, ei taida. Tämähän on homeessa jo vittu. Jakso, ihan selvä. Kattokaa ihmiset. Onks toi homettava mitä toi? Ei taida Laslin siemenet siellä paljon itää. Vähän epäilen. On tää niin märkää, etten kyllä kastele tätä. En mä tiedä, oliko ne siemenetkään ihan hyviä, kun siinä oli vaan pussin pohjalla siemen ja ajattelin kokeilla, että rupeeks ne itämään. Kaskat ne varmaan mitään itä. Epäilen suuresti. Heti on tät saatanan saveekin joka paikassa. Olkoon nyt siinä kuukauden päivät, katsotaan, jos sieltä jotain nousee, niin ja mitä siihen laittas? Heitetään helvettiin. Näin. Mutta näihin talvisiin kuviin täältä taas tähän.